Tampereen KV lähti tälle kaudelle parantamaan viime kauden kymmenettä sijaa. Joukkue olikin kauden alla arvioitu eri medioissa taistelevan viimeisistä pudotuspelipaikoista myös tänä vuonna. Joukkue on yksi sarjan nuorimmista ja paljon kertoo, että joukkueessa on ainoastaan yksi 80-luvulla syntynyt pelaaja. Puolustus oli ennalta -arvioiden yksi joukkueen suurimmista kysymysmerkeistä. Puolustuksen kokeneen pelaaja Niko Andersson on vasta 25-vuotias ja nimet Ossi Koskinen, Roni Tuomela ja Jussi Alamettälä ovat liikatasolla melko tuntemattomia pelaajia. Hyökkäyskalustossa sitä vastoin on paljon potentiaalia. Nuori mutta taitava hyökkäys Lassi Kotovaaran ja Mikko Immosen johdattamana on kuitenkin alkukaudesta ollut varjojen mailla. Joukkue on tehnyt kahdeksassa ottelussa ainoastaan 28 maalia, joka on koko sarjan heikoin. KV on kuitenkin pystynyt alkukaudella varjelemaan omaa maaliaan kohtuullisen hyvin, joten mikäli joukkue haluaa kuuden pelin tappioputken katkaista, odotetaan joukkueen hyökkäykseltä tason nostoa. Perjantaina Veikkaus ottelussa vastustajaksi asettuu kovassa vireessä oleva Seinäjoen peliveljet. Viiden pelin voittoputkessa matkaava peliveliryhmä onkin KVlle vaikea vastus, sillä SPV voitti molemmat viime kauden joukkueiden väliset kohtaamiset. KVlta vaaditaankin kauden parasta ottelua, mikäli he haluavat perjantaina voittaa. SPVllä saattaa myös kummitella mielessä jo lauantain eräviikingit peli, joten siinä saattaa piileä yllätysmahdollisuus joukkueen kaatoon.